Moi! Ollaan perheyritys, joka on tarjonnut jo yli 40 vuoden ajan laadukasta ja vastuullista siivousta. Meille on tärkeintä, että yhdistämme huippuluokan työntekijäkokemuksen ja erinomaisen asiakaspalvelun. Me emme keskity viher- tai pinkkipesuun, vaan todellisiin tekoihin ja siivousalan uudistamiseen. Haluamme siis haastaa koko siivousalan siivoamaan omat nurkkansa vastuullisemmin. MTP on palkittu Suomen parhaaksi työpaikaksi ja Euroopan 9. parhaaksi. Uskomme, että tyytyväiset työntekijät tekevät tyytyväiset asiakkaat. Siksi panostammekin henkilöstömme koulutukseen ja hyvinvointiin. Vastuullisuus näkyy kaikessa, mitä me teemme. Kompensoimme päästöjämme. Käytämme ympäristöystävällisiä menetelmiä ja edistämme kestävää kehitystä. Meille siisteys tarkoittaa myös puhtaampaa tulevaisuutta. Making Tidy Business. MTB-siivouspalvelu tekee siivousalasta reilumpaa, vastuullisempaa ja arvostetumpaa. Meille siivous ei ole vain työtä, vaan se on tapa vaikuttaa maailmaan. Näin ollen voimme todeta, että olemme vastuullisuuden verran muita edellä. Eiköhän siivota sotkut. Ota meihin yhteyttä.